Moikka ja tervetuloa tähän uudelle YouTube-videolle. Tänään mä käyn Tukussa ja sitten mennään kahvilaan sen jälkeen. Rita on siellä siis tällä hetkellä töissä, joten ihan mukava myös käydä moikkaa samalla Ritaa. Nyt on siis maanantaipäivä. Meillä on siis kahvilas loppunut moni tuote sen takia, koska viikonloppu oli aika kiireinen. Tai ei päästy Tukkuun viikonloppuna tai ei kannattanut käydä missään kaupassa. Niin nyt mä ajattelin sitä käydä Tukussa ostaa muutamia tuotteita. Iisak on päiväkodissa, Bruno on hoidossa tällä hetkellä, koska mun äitillä, koska Brunolla on vähän yskä, niin me ei uskallettu viedä sitä päiväkotiin, joten tässä on ollut vähän tämmönen säätöaamu niin sanotusti tänään, jos voisin vähätellen sanoa, suunnitelma meni ihan uusiksi yhtäkkiä. Ja hei, muista pistää kanava tilaukseen ja pistä tykkäys ylös, jos sä tykkäät näistä videoista. Ensimmäisenä pitää ostaa näitä gluteenittomia keksejä, ettei tää nyt unohdu. Siistä keikkaa. No. Mä luulin, että mulle puhuttiin. Mä olin vaille, no, mutta en ollut minä, jota huudettiin. Just tämmöset meillä on loppunut, joten näitä pitää ottaa mukaan. Sitten tulee beigeleihin ja sitten ranskalaisien sinne alle. Rita siis teki mulle vähän kauppalistaa tässä, ja näistä tässä ei todellakaan kaikki, niin mä joudun vähän katsomaan sille itsekin, että mitä mä luulen, että me tarvitaan. Moi! Mitä eroa on karkealla vehnäjauholla ja puolikarkealla ja sitten myllärin leipuri PKO-vehnäjauho? Ota sitä puolikarkeaa. Ai pitää ottaa sitä? Joo. Okei, okay, joo, ei muuta. Jees. Jees, hyvä moi. Hyvä, kun Rita laittaa mulle vaan ohje, että osta näitä, vaikka joku vuohenjuusto. Enhän mä edes tiedä, miltä se purkki näyttää. Mä joudun netistä katsomaan, miltä näyttää vuohenjuusto paketti. Mistä edes laktoosit on? Chapter. Siinä yhdessä videossa, jos me käytiin Tukussa ja me sanottiin, että lippis lähtee jollekin, joka arvaa oikein, niin käykö katsoa se edelleen video. Mä vastasin siihen kommenttiin, mutta siinä ei ollut hänen nimeään, niin hänen pitäisi laittaa mulle viestiä, joka arvasi lähimmäksi. Se oli noin 2 900 € maksanen meidän viime reissun tukkuostokset. Broileritassu. Tässä on. Eikö tää kypsytetty? On. Yksi tämmönen säkki. Sekasalaatti. Varmaan tätä Rita tarkoitti. Rukolaa, sinaattia. Mikä se oli? 111. Tuosta. Sitten piti ottaa myös kurkkua, niin otetaan nyt tätäkin. Tässä nyt rupeaa olemaan suurin piirtein kaikki. Mä joudun äsken kävi kysyä myyjältä, että mistä löytää tämmöstä kuin paholaisen silloin myyjä ohjasi nyt tähän. Ja sitten mä otin vielä mangososetta tosta ja kävi hakemaan vähän kananmunia. Rita just soitti, että se unohti laittaa listaa, että osta nopea sitä, että elä vahingossa, jätä sinne.
Nyt on käyty tukussa ja ostokset maksoi yhteensä noin 500 €. Joten ei ollut kovin iso tukkureissu. Tällä kertaa aika pieni reissu, ei yhtään haittaa. Mä oletin itse, että olisi maksanut 1000 €, mutta aika vähän loppuun lopuksi. Mutta nyt lähdetään ajamaan kohti kahvilaa. Meidän äiti tuo Brunon tuohon matkalle, niin mä pääsen sitten suoraan lähteä ajelemaan. Bruno siis tulee mukaan tietenkin. Äitillä on siis työpäivä, niin se ei voi hoitaa koko päivää Brunoa. Mä just saavuin tähän ronttopuistoon ja toin tavarat tähän sisälle. Yritetään, mitä tää on? Aina piirakkaa, peikeleitä, vadelmajuustokakkuu, mangojuustokakkuu. Tulis vähän mieli. Ritan ruokatauko. Onko ollut asiakkaita tänään paljon? Tänään kyllä maanantaiksi ollut ihan mukavasti. Silleen, että koko aika tasaiseen tahtiin joku. No itse varmaan aika raffia olla yksin tässä. No on silleen toista päivää putkeen koko päivän. Kyllä se tuntuu, mutta jos miettii, että on 8:00 aloittaa ja 9:00 lopettaa illalla, niin kyllä siihen turhe päivä täytyy. Sitten vielä harmittaa tämmönen keli nyt täällä sisällä. Tuolla on ihan sikalämmin. No, haluatko lähteä? Virkutit sen äitin ja just vasta näit sen ekan kertaa vähän aikaa. Okei, lähdetään vaan pois. Se antoi lentopusu. Anna sä äitille lentopusu. Anna äitille lentopusu. Bruno ihan lähössä. Haluatko jätski? Haluatko Bruno tämmösen jätski? Saat. Oletko vähän innoissa jätski? Ole hyvä. Mennäänkö ulos? Kippis. Ei mulla jätskiä. Olenkohan mä liian tarkka? Ei Brunolla se ole kova yskä. Mikä siellä on? Kukkia. Kippis. Lähdetäänkö Bruno käymään vähän puistossa? Mä oon Brunon kanssa kävellyt tää puisto läpi. Vähän tsekattu, että miltä täällä näyttää ja onko mitään huoltamista mulle sitten tiistai-illalle tai keskiviikkopäivälle. Mutta tosi hyvältä näyttää. Just käytiin tuolla rannassa, missä oli meidän asiakkaita uimassa. Susta ei huomaa, että sä oot sen yhden jätski. Ei huomaa. Mukava viettää kyllä tämmöstä laatuaikaa kahdestaan. Saa täyden huomioon. Minä saan täyden huomioon ja Bruno saa täyden huomioon. Täällä pihalla kyllä vois Brunon kanssa viettää koko päivä. Hyvää. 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 Reipas oot. En tulti vielä moikkaa Ritaa tähän. Heppa. Mä just ajoin tähän kotiin Brunon kanssa ja Bruno nukahti hetkeksi autoon, mutta se heräs. Ja mä oon täällä laittanut 2 koneellista pyykkiä kuivumaan ja laitoin uuden koneellisen pyörimään. Vähän siivoilu. Tän koti on ihan pommi. Tai siis ei tää likane. Tai siis ei tää pommi oo vaan tälle imuroitu muutaman päivän, niin tuntuu, että ihan vikasta. Mutta joo, mä laitan Brunolle pyörimään tonne videon ja mä rupeen tyhjentää astiapesukonetta tekee ruokaa, koska Iisek käydään kohta hakee päiväkodista. Tää on muuten tosi kätevä tässä keittiössä tämmönen biojäteastia. Tää on kiva kuolla kaikki perunat ja porkkanat suoraan. Tosi kätsi. Mulla on perunaa, eikä tuo ei ole porkkana, mä voin ottaa porkkanat, mutta siis perunaa, porkkanaa ja tässä on 2 kuhafilettä. Ja sit meillä on täällä tomaattimursketta myöskin. Niin, onpa tää sekasi tänne Jaakobi, oho. Niin, ajattelin nyt tehdä näistä jonkun ruuan. Tuolla on, tuossa on sieniä ja tuolla on pekonia ja makkaraa, niin voisi poikien kanssa tehdä iltapalaksi sitten jotain grilliruokaa. Mutta nyt tässä on tämän päivän ruoka. Tämä on minun oma kalastama
setti. Tätä saa laittaa ihan okosti, koska nämä on ihan isoja fileitä, niin imeytyy sitten. Nyt on suolattu kuhafileet ja nämä odottaa sitten pääsyään tuonne uuniin. Nyt on porkkanat ja perunat tuolla. Sohva pesty, imuroitu. Kolmas koneella tänään pyykkiä tuolla menossa. Terassin siivosin kokonaan. Se on vedellä puhistettu ja nuo pöydät. Ne oli siitepölyssä. Bruno, älä vedä. Kala tuli just uunista. Ja tässä on perunat ja porkkat valmiina. Nyt me lähdetään hakemaan Iisakki Brunon kanssa yhdessä. Sain kyllä paljon aikaiseksi tosi lyhyessä ajassa, parissa tunnissa. Iisakki on kotona ja me syötiin just tuossa äsken. Pojat söi ihan tajuttoman hyvin. Kuhakin maistui tosi hyvin. Ja pojat saa vielä hetken katsoa tässä videoa. Meillä ei ole poikien kanssa mitään suunnitelmia tälle päivälle. Mä unohdin vaan itselleni tehdä tuossa ruokaa samalla kun mä ajattelin vaikka pitäisi olla pojat syötettyä. Ja nyt Bruno syö tuossa viinirypäleet jälkiruoksi. Se on sen niinku herkku. Siis se vetää sitä ihan kuin karkkina. Pojat, minne te haluatte lähteä? Minne te haluatte mennä? Saatte päättää. Tossa on auto. Lähdään. Iisak, minne lähdetään? Tuliko pipi? Voi ei. Pitääkö vielä puhaltaa? Joo, puhaltaa. No niin. No niin, pappu. Hei, Iisak, minne sä haluat lähteä? Mennäänkö, kenen haluaisi mennä jonkun kaverin luo? Mummi! Ai mummin luo? No, me käytiin... Sanokin! Okei. Okay. Me lähdettiin poikien kanssa ajelemaan ja ensimmäinen stoppi meillä on tää McDonald'sin autokaista. Täällä on ihan hirveet jonot. Tultiin hakemaan yhdet suklaakuukiet pojille. Ja sitten mulle jätski ja hampurilainen. Mutta mun jouduin just tuonne takapenkille meikin kiipeämään, kun tai jouduin. Pitää ottaa pojille lelut, eikä tykkää istua autossa vaan ilman, että me ei ajeta. Kello on 9:30 tällä hetkellä ja lapset on siis jo yöunilla ollut 1.5 tuntia. Mä laitoin ne 8 nukkuu. Me tossa leikittiin, käytiin iltapesulla, hampaapesulla syötiin, tai siis sitähän ne syötiin iltapala. Lapset meni tosi nätisti nukkumaan. Just Rita laittoi viestiä, että hän on käynyt iltauinilla ja kahvilapäivä oli hyvä ja raskas ja pitkä. Se on ollut 12 tuntia nytten putkeen tänään. Työtä tehnyt vaan ja eilen samanlainen päivä. Ja laittoi vaan viestiä, että on ollut todella vilkas ja kiireellinen päivä. Vitsi, mä arvostan Ritaa, että miten paljon se jaksaa tehdä duunia tuolla yksin tällä hetkellä. Toki itsekin teen siis samoja määriä aina kuin on, mutta en aina leivo toki niin kuin Rita, niin voitte vaan kuvitella, että miten niin kuin paljon fyysistä tuo on, kun eka leipoo aamulla muutaman tunnin ja sitten vielä palvelee asiakkaita niin kuin 10 tuntia, vai miten pitkäaikaisen tunka. Tai pakko vaan arvostaa sitä, että miten hyvin jaksaa oikeasti tehdä töitä, niin kuin, että miten niin kuin reipas oikeasti Ritakin, vaikka on, että hän jaksaa tehdä noin paljon. Itse aina säärittää, mä vaikka soittelen, että ootko ok, että jaksatko tehdä vielä, että pitääkö tulla lähteä ajelemaan sinne ja tulla tekemään loppupäivä. Koska kyllä meillä on se periaate tälle kesälle, että me yritetään pitää niin kuin toistemme hyvinvoinnista mahdollisimman niin kuin paljon huolta, koska me ei itse huomata sitä, että nyt on niin kuin menee yli työt, että nyt on tehty ihan liian pitkää päivää, että jompikumpi on liian pitkää päivää, koska sit vaan tykkää niin paljon, niin sit vähän niin kuin sumentuu sille ajatukselle, että nyt pitäisi levätä. Mun on vaikea selittää, että mitä mä tarkoitan tuolla, mutta toivottavasti joku saa edes kiinni. Niin sit me aina pidetään toisistamme huoli, että toinen muistaa välillä myös lepää vähän ja sitten toinen jatkaa sen jälkeen töitä. Mutta eipä siinä, kiitos kun olit videossa mukana. Tää oli vähän tämmönen höpöttelyhetki ja avautuminen tähän iltaan.
Totsisti nähdään taas ensi videossa. Se on moi moi!